Kevättä on ilmassa. Suomalaisittain lämpötilat melkeinpä jo kesää. Eli siinä 17-18 plusasteen hujakoilla tällä hetkellä ilman lämpötilaa Planitsassa, Sloveniassa. Rumören 213,5 metriä ensimmäisellä kierroksella, joten se lupailee hyvää, mikäli nämä vastavirtaukset vielä osuvat kohdallaan, ja osuvathan ne. Hieno hyppy Rumören ja kirkkaasti kärkeen. Olipas mossautus. 228,5 metriä Rumören. Komea hyppy tekee Rumören. Itse asiassa tältä keulalta se ei näytä kauhean hyvältäkään. Kaatuu voimakkaasti eteenpäin. Tässä nähdään, että suksi ei nouse missään vaiheessa mukaan tuo hyppy, mutta taitavasti kaveri odottaa sen eikä lähde hötkyilemään ollenkaan lentoasennon kanssa. Ja täällä nähdään, nyt tulee suksi mukaan ja täällä lopussa on hyvät vastavirtaukset, niin Rumören taitavana lentäjänä käyttää ne kaikki hyödykseen ja aivan loistava suoritus. Ja kyllä nyt tullaan näkemään kyllä huikea huipennus. 228,5 metriä tässä vaiheessa kilpailua. Se lupaa kyllä hirvittäviä hyppyjä loppuun. Ja nimenomaan positiivisessa mielessä sanottuna hirvittäviä hyppyjä. Hän oli 13 ensimmäisen kierroksen jälkeen äskeinen hyppääjä. Tämä mies Rumören nyt kärkeen. Ja Norjan poika, missä ikinä onkaan, on varmasti onnellinen. Risto Jussilainen. Ei tule tähän väliin, vaan sieltä tulee Lars Pyystölä. Hän ilmeisesti kävi jossain pyörähtämässä ja palaa sitten uudelleen kehiin. Virallisissa listoissa ainakin tässä vaiheessa piti hypätä Risto Jussilaisen, mutta katsotaan nyt sitten Lars Pyystölin, nyt kun sellainen sieltä on kerran tulossa, ja Lars Pyystölin pomppaus oli sellainen, että sen olisi voinut jopa jättää väliin, jos puhutaan Rumörenin hypystä, joka on niin kirkas ja kaunis kärkihyppy kuin vain olla ja voi. Pyystö ei pystynyt käyttämään noita lopun vastavirtauksia hyödykseen, koska tässä nähdään, että ponnistuksessa tulee vaan sen verran kiire, että suuntautuu vähän liian pystyyn ja pitkään kestää ennen kuin hyppy on valmis. Ja täällä ollaan aivan liian pitkään vasten ja silloin vauhti on pois ja loppua ei pystytä rakentamaan ja tiputaan aika korkealta, että se verotti noita metrejä, mutta Rise, joka tekniikka on täysin päinvastainen, niin toivotaan, että nämä vastavirtaukset helpottaisivat Riston loppulentoa. Rumören kirkkaassa kärjessä pistetä 435,4. Pettersen, Urman, Kyttel, Ahonen, viiden kärki. Risto Jussilainen vuoroon. Ja nyt häipyvät sitten vastavirtaukset. Sinne tulee pieni takatuuli. Miten tämä nyt on sitten mahdollista? Aivan tähän loppukauteen sitten sattuu Riselle tällaisia epäonnen ommia. Siitä huolimatta tuohon olosuhteeseen Risto Jussilainen tuo hyppynsä kyllä hienosti alas. Kyllä se oli hyvä hyppy ja Ristolta paljon tasapainoisemman näköinen kuin ensimmäisen kierroksen suoritus. Ei ollut niin voimakasta kaatumista tonne eteenpäin, mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että ei käynyt konkarilla tuurit, että jos verrataan olosuhteita, mihin Rumören teki oma hyppysä, niin Ristolla oli selkeästi huonommat toi tyynty kokonaan täältä alhaalta kuin Rumörenin kohdalla, niin kaikki viirit tonne 180 metriä asti niin oli vastaseen. Joku tuttu konkari sanoi, että kun ei käy tuurit, niin ei käy tuurit. Näin on joskus kuullut sanottavan. Rumören Norja johtaa, Pettersen Norja toisena, Urman Saksa kolmantena, Risto Jussilainen meni neljänneksi tuolla hypyllään ja Janne Ahonen on kuudentena tällä hetkellä, kun Thomas Morgenstern, itävaltalainen, jolta voisi odottaa hurjaakin hyppyä, tulee sieltä ja kantaa aika rapean näköisesti ja näyttää kyllä, että tuo aurinko on pahtanut pikkaisen loskaiseksi tuon alarinteen jo. Kyllä se on hiukan pehmyt tällä hetkellä ja se vaikeuttaa kyllä alastulon tekemistä. Tosin Morgensternin tyyli on myöskin semmonen tuon loppulennon osalta, että painaa voimakkaasti vartalollaan tonne suksien väliin, niin sekin aiheuttaa vähän epätasapainoa siihen alastulon tekovaiheeseen ja on tuiskahtaa siinä, tässä nähdään oikein hyvin, tulee vähän etupainoisena alas ja sen takia toi kanttaus tossa, että tuosta asennosta on hirmuisen vaikea tehdä. Tasapainoisesti pitäisi hiukan avata ylävartalosta ja ottaa sitä tasapainoisemmin alas. Ainakin tasapaksua esitystä, 213,5 ja 213 metriä tänään Morgensternille. Ahonen seitsemäntenä,
ja Kalle Keituri 12. Siinä se alkulistaa ehti mennä siellä. Norjalaiset kärjessä Rumören, Pettersen, Morgenstern 3. tuolla äskeisellä hypyllään. Risto Jussilainen 5. ja tosiaankin Janne Ahonen 7. ja Jakub Janda kyllä suuri pettymys, hän on viimeisenä yli yrittävällä ja repivällä tyylillä. No niin. Joulupukki ja intiaani. Tästä puuttui enää muumimamma. Planitsan lentomäki viikonlopun ensimmäinen kilpailu lauantaina alkaa huipentua. Georg Speth, Saksa. 10 ensimmäisen kierroksen jälkeen parasta tulossa. 2 saksalaista ensiksi. Ja Matti Hautamäki toiseksi viimeisenä hyppäjänä haastaa Andreas Wieselseli, joka johtaa ensimmäisen kierroksen jälkeen. Georg Speth ilmojen teillä. Ja tuulet ovat takatuulia tällä hetkellä. Ja siitä huolimatta Georg Speth pystyy liitämään lähelle K-pistettä. Oli kyllä loistava suoritus Spethiltä, teknisesti aika hyvää tekemistä, jalantyöntö suuntautuu todella kivasti ja ajoitus sattuu mukavasti koille. Tässä nähdään helppo ja luonnollisen näköinen liike, mutta hiukan tuohon lentämiseen kaipaisi semmoista aktiivisuutta lisää, että täällä nähdään oikein hyvin, niin hiukan jää tonne taakse vähän oottamaan ja semmoiseen vähän väkinäisenkin näköiseen asentoon, niin siellä aktiivisella viennillä vielä, niin otettaisiin muutama metri komeasti lisää tuohon. Speth toiseksi. Näin Björn Einar Rumören Norja pitää keulapaikkaa ja hänen johtopisteensä 435,4 ja tuo toisen kierroksen hyppy, sehän oli huikaiseva 228,5 metriä, eli siinä ollaan jo Matti Hautamäen maailmanennätyslukemien lähellä. Toki vielä tarpeeksi kaukana. 231 metriä tuo Hautamäen maailmanennätys, joka saattaa tänään hyvinkin rikkoutua. Michael Neumayer sitä tuskin rikkoo, näin uskallan etukäteen väittää. Ja olin kerrankin oikeassa, siitä huolimatta Michael Neumayer tuulettaa kuin viimeistä päivää tätä hyppyä. Ensimmäisellä kierroksella 219,5 metrinen saa jatkoa tässä ihan mukavalla hypyllä, eli K-pisteelle 215 metriä. Kyllä minusta Neumayer voi olla ihan aiheesta tyytyväinen päivän esitykseensä, että tältä kaverilta en henkilökohtaisesti odottanut ihan näin hyvää panosta lentomäessä, koska miehen lentotaito on ollut koko alkukauden sitä luokkaa, että ajattelin, että se ei tässä mäessä toimi, mutta kyllä täytyy kaverille nostaa hattua, on löytynyt ihan uusi jämäkkyys tuohon lentämiseen ja alastuloa lukuun ottamatta, niin todella tasapainoinen suoritus ja kyllä Neumayerin panos oli yksi positiivisimmista yllätyksistä tänään. Slovenialaisyleisö huutaa villinä, 8 joukossa 3 slovenialaishyppääjää ja heistä ensimmäinen tulee tässä Jernej Damjan ensimmäisellä kierroksella puoli metriä alle K-pisteen ja yleisön huutomyrsky tulee olemaan valtava, kun tämä ensimmäisen kierroksen jälkeen 8. oleva Jernej Damjan on vuorossa ja vastavirtausta tarjotaan aivan täällä alarinteessä ja Damjan tulee, mutta ei pysty käyttämään virtauksia hyödykseen ja näin yleisönkin huokauksista on aistittavissa sellainen pettymyksen aalto. Kyllä tämä oli selkeä pettymys, että kyllä todellakin olosuhteet olisi tarjonnut paljon parempaakin aineksia ja täällä lopussa oli oikeinkin mukavat vastavirtaukset. Huomattavasti paremmat kuin esimerkiksi Ristolla, mutta tää on vaan hiukan jäykemmän näköinen suoritus. Ei ole semmonen rennon letkeen näköinen hyppy kuin oli Damjanilla ensimmäisellä kierroksella ja se näkyy kyllä täälläkin loppulentoon myöten, että ei hyppy oikeastaan missään vaiheessa valmiiksi. Vähän on tolleen pystyllä toi vartalo koko matkan ja sen takia niin jää ihan ne viimeiset metrit saamatta, mutta kyllähän vielä on pari slovenialaista tulematta, joten kumminkin vielä riittää kotiyleisölle jännitettävää. Ennen Rok Benkovicia kuitenkin 2 kovaa norjalaista. Tomi Ingebrigtsen